No niin, katsotaan sitten, kuinka uutisten lukeminen tapahtuu uutistenlukuohjelmalla nopeasti ja vaivattomasti. 162 viestiä lukematta. Tässä on suunnilleen vuorokausi kulunut, no vajaa vuorokausi kyllä edellisestä lukukerrasta. Nyt on lauantai kyllä, että näitä tuloksia on vähän vähemmän kuin arkipäivänä. Ja tällainen näkyy ryhmiteltynä eri tavalla. Eli täällä on uutiset, englanninkieliset uutiset, ihmisiä, psykologiaa, oppimista, teknologiaa, hauskoja juttuja. Sitten on taikin sisäisiä, eli työhön liittyviä juttuja ja sitten vähän omia henkilökohtaisia syötteitä. Joo, ja jokaisen, eli mä oon ihan itse nämä syötteet ryhmitellyt sitten, kun hyväksi näen. Jos se purkaisee auki, niin näkee, että mitä sinne tulee. Esimerkiksi uutisiin mulle tulee Amppareista kaikkien Suomen lehtien pääkirjoitukset. Sitten sieltä tulee Digitudeen ja Uuden Suomen tuoreimpia uutisia jonkin verran. Ja sitten tietoturvavaroitukset, joita ei näköjään tällä kertaa näytä olevan. Eli mä voin lukea näitä kahdella tavalla. Mä voisin joko täältä niin kuin klikata yhden näistä auki ja lukea niin kuin yhden syötteen kerrallaan, tai mä voin klikata ryhmän kerrallaan, jolloin mä näen kaikki sen ryhmän syötteiden uudet asiat aikajärjestyksessä. Mutta joo, siis perusajatus on se, että tässä näkyy otsikot ja ehkä otsikon lisäksi vähän ingressiä, siellä se näkyy. Ja tarkoitus ei tosiaankaan ole klikkailla näitä kaikkia täältä auki, siis nämä voi klikata, jolloin sitten näkee vähän enemmän tietoa, mutta käytännössä mä usein rullaan lävitse, etenkin nämä suomenkieliset uutiset, katson tälleen, niin kuin, että mitä täällä nyt näkyy. Okei, Abloin tehtaalla palaa, no niin, kyllä, kyllä. TV-uutiset jäänyt väliin. Ja näin, se on MBNetin uutiset. Mä oon pienin kirjoitus, kirjoitettu Atomille jotain. Selvä, selvä. Joo, eli tässä näkyy, eli täällä otsikolistassa näkyy se otsikko ja näkyy sitten se ingressi, eli alku. Ja sitten kun sen klikkaa auki, niin näkee sitten uutisesta enemmän tai vähemmän. Se vähän riippuu sitten, mitä siihen syötteeseen on mukaan tullut, kuten näkyy. Mutta näin, siinä se oli oikeastaan, ei mua enempää se sitten kiinnostanut. Sitten täältä tulee näköjään pääkirjoituksia, iso liuta. Samaa kamaa kuin pari päivää aikaisemmin. Se on 2 miljardia nykyään. Okei, tästä mä painan nuoli oikealle, niin sitten tämä uutisten lukuohjelma hyppää sinne itse uutiseen. Se latautuu tuonne sivupalkkiin, mutta mun ei tarvitse nyt katsoa. Mä voin tässä jatkaa välille. Islantin luonteva valinta unioniin, onko todella? Ehkä sen voi katsoa. Ja näin. Pom, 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 pom. Irkkallarissa kaivataan poliisia. Otetaan se uutinen kanssa sinne auki. Eli tällä tavalla, no niin, siinä olikin ne uutiset käyty lävitse. Sitten painan itse asiassa K-nappulaa, joka merkitsee kaikki nämä luetuiksi. Ei tarvitsisi jokaista klikata auki. Siinä oli uutiset käyty lävitse. Sitten vähän englanninkielistä uutista. Näemme sellaan kanssa aika nopeasti. Ja täällä itse asiassa tuolta ehkä näkee, no näkee, jos mä zoomaan ainakin. Mä käytän siis esimerkiksi Scientific Americanissa, me käytetään AIDE RSS-palvelua. Se on siis sama kuin PostRank, joka on kirjassakin mainittu. AIDE RSS on sen aikaisempi nimi, toimii edelleen samalla tavalla. Eli mä en tosiaankaan tilaa Scientific Americanista ihan kaikkea, koska sieltä tulee ihan hirveästi kamaa, vaan tilaan sieltä ne hyvät sitten, jotka on herättänyt vähän keskustelua blogosfäärissä. Niin tulee vähän silleen järkevämpi määrä tavaraa sieltä näkyviin. Aha, siellä on Nassimista jotain juttua. Avataan se kanssa tuonne sivuun. Siellä on talousuutisia, päivän tiivistelmä, että mitä kaikkea tänään on mennyt Amerikassa pieleen tai maailmalla. Avataan sekin. Ja näin. Eli mä tosiaan ihan tällä hiiren rullalla tässä rullaan näitä alaspäin sitä mukaan kun ei niitä katella.
Noin. Ja sitten koolla, ne oli luettu sillä kanssa. Sitten on vähän ihmisiä. Täällä on Ylen blogeissa. Joo, tää on nyt hauska tietysti tämä täynnä tarmoa elokuva niin kuin nimen puolesta. Pitäisi ehkä käydä katsomassa. Mutta joo, ei siinä sen enempää. Ja Kemppisellä on taas jotain. Kemppisen fiilistä tulee ihan siis, että kaikki kuvat ja koko teksti, että tässä on hyvä lukea, että mä yleensä hyppään sitten, lataan tuon itse sivun vasta, vain, jos tulee semmoista tekstiä, että tekee mieli kommentoida. Joo, ei nyt siitä sen enempää. Hypätään eteenpäin, psykologiaa. Joo, ei ole siellä sen enempää kiinnostavaa opetukseen liittyen. Täällä on, mä voin nyt vilauttaa näitä, on aika paljon. Täällä on iso kasa ulkomaisia blogeja ja sitten sen verran kotimaisia, kun nyt on tullut kerättyä. Mitäs täällä on? Täällä on Daidan. Daidan on ihan hausko tyyppi, matematiikan opettaja. Se on tuossa viime kesänä harjoitteli ihan hyviä videoblogia teki kanssa. Ja tosi ajatuksia herättävää. Ja tuossa juuri itse asiassa eilen Daidanilta tuli posti, jossa hän sitten ihmetteli sitä, että kun opiskelijat eivät tee näitä läksyjä ja sitten sitä siinä pohti ja oli sitten selvittänyt, että kuinka paljon ne tekee läksyjä versus minkä arvosana ne saa. Ja sitten se huomasi, että itse asiassa läksyjen tekemismäärä ei korreloinut mitenkään arvosanojen kanssa. Ja sitten hän oli vähän silleen, että mitä tässä nyt pitäisi tehdä. Niin tässä on nyt sitten jatkoa siitä, mutta itse asiassa mä en sitä sen enempää nyt jaksa katella. Joo. Siellä on Stevens Webistä poimittu Predictions for 2009, että sen voi tuonne avata kanssa. Ja loput olikin siinä. Teknologia, tämä menee aika nopeasti, koska tänne tulee ReadWrite Webistä paljon kamaa ja sitten tulee Delicious-linkkejä, jotka on tällä hetkellä teknologia-alalla suosittu silleen hottia. Lähinnä tässä tämä on tämmöinen, että selaa nopeasti lävitse, niin näkee, että mistä nyt tällä hetkellä puhutaan. Täällä on sitten muutama muukin blogin välissä avautumassa, puhutaan käyttöliittymistä ja avoimuudesta. Itse asiassa varmaan lähinnä avoimuudesta, eikö se olisi toinen blogi, jossa puhuttiin käyttöliittymistä. Joo, siellä puhutaan avoimesta lähdekoodista. Ja jotain muuta, mutta tämä on tämmöistä, että, siis, että kaikkea ei tarvitse lukea, kaikkea ei tarvitse muistaa. Että pointti siinä, että nopeasti kun selaa, niin vähän näkee, että mistä maailmalla on kyse. Ne oli siinä. Itse asiassa tuossahan se alkaa olla, että sitten tavallaan kun on käynyt kaiken lävitse, mä nyt skippaan tuota noin yksityiset, niitä mä pitkin tähän videoon näyttää, niin sitten voi käydä täältä sivupalkista sitten käydä nämä uutiset läpi. Enää okei, ihan tälleen. Selaimeen. Tässä voi klikkailla eteenpäin, ja jos tässä nyt on mahdollisuus vaikka kommentoida, niin sit, no, tässä uudessa nyt ei, mutta esimerkiksi blogeissa, niin siinä sitten voi samalla kirjoittaa kaikki kommentit ja muut. Ja sitä mukaan sitten sulkee tältä pois, kun on katsonut. Tällä tavalla mä nyt tempasin 130 uutisesta nyt silleen, tuli näköjään 6 nostettua tuonne esiin silleen, että mä lukasen ne sitten jossain vaiheessa. Ne voi lukea saman tien tai vähän myöhemmin, mutta että tähän tyyliin. Eli ei se 130 feedin seuraaminen kauhean paljon aikaa vie.